Mukavaa keskiviikkoiltapäivää kaikille kanavani katsojille, hapsenkakkiaisille ja hepenassukoille. Joo! Täällä kuulkaas pikkusen meinaa, näettekö? Pikkusen meinaa lumihiutaleita hipsutella ja hapsen kakkiaistella tuolta taivaalta. Minnekäs se roki lähti oikein? Siellähän se on suhaari, tarpeilla. Ja nyt kunnon revitykset! Niin, joko se tuli? Joko tuli kiinteät tavarat? Kyllä vain. On tosissaan aika vilppoinen keli. Vilppoinen keli on. Toivotaan, että tämä ei ennakoi vilpoista peliäkin tänä iltana, kun Slovakia tulee vastaan. No, minnekäpä oot hurjastelevassa? Oli kyllä Tsekkiä vastaan, niin 3-0 johto. Niin, näin se vaan onnistuu. Ei jessus sentään. 3-0 johto, niin siitä sitten kumminkin vielä turpaan tuli, että tukka lähti. On kyllä aivan uskomatonta. Näinköhän Marjamäki saa ihan päävalmentajan pestinsä pitää kisojen läpi, vai tuleeko lähtöpassit kesken kisojen? Tuleepa Roki, käy vaan täällä käppäilemässä. Roki! Tulehän tänne, tule. Tule tänne, käy vaan täällä. Ei, tule. Ui! Uskomatonta, mutta totta. No, jospa se nyt tänä iltana sitten kolmas kerta toden sanoo. Kolmas peli toden sanoo. Eukko. Ai. Söin tuossa, ennen kuin lähdin Rokia käyttämään, jäi yksi paketti nimittäin vielä Stingerin siipiä. Ne on kyllä aivan huippuja. Ja siinähän se varmaan nyt tämä vika onkin, minkä takia Suomi alkoi sitten pelin loppua kohden maali maalilta häviämään. Kun Kalelta alkoi loppumaan Stingerin siivet. Niinpä varmaan. Minun vikaa, syyttäkää minua. Täytyypä tänään ostaa sitten 5 pakettia ja pistää 2 eri pellille päällekkäin kiertoilma ihmeeseen tirisemään, niin jospa se Slovakia kaatuu tänä iltana sitten. Mut on kyllä ihan todella heikkoa. Siis ei, no tämä tsekkipeli, ensimmäinen erä, oli aivan huippua. Mutta sitten kun minun siipeni alkoivat loppumaan, Stingerin siivet, niin peli alkoi menemään aivan berberilleen. Ihan päin berberiä. Kyllä. No, ei siinä mitään. Kyllä se on tänä iltanakin peli katseltava vaan pois poikkeen. Ja sinne oli kommentteja tullut, kun minä nyt elämäni ensimmäistä kertaa kokeilen kotiviiniä tehdä. On se jännä homma, mitenkä ihmisellä on siis joka
Minä en normaalisti näihin tämmöisiin edes ota niinku millään lailla kantaa. Mutta onneksi otan nyt. En ota, mutta onneksi otan nyt. Siis elämäni ensimmäistä kertaa kokeilen tehdä kotiviiniä, niin nyt minä olen jo menossa kohti Turmiota ja Rappiota erään YouTubettajan jalan jäljissä, jonka nimeä nyt en kehtaa tässä mainita. Enkä kyseisestä YouTubettajasta nyt sen kummemmin halua ruveta mitään juttuja tässä kertoilemaan. Jokainen elää elämäänsä niin kuin haluaa. Mutta tätä juttua minä en ole niin kuin kirjoitellut. Perkule mikä. Kurjaakko! Vaan sinne oli joku kommentoinut kanavani katsoja, että Gale on piip jalan jäljissä. Tästä se lähtee. Kyllä se lähteekin. Niin lähtee, nimittäin raha säästymään. Toivottavasti ainakin tulisi hyvä satsi, niin voisi sitten jatkossakin tehdä. Niin, ja sitten oli, mikähän se saikku vai soikku 15, en muista, mutta tällä henkilöllä on kyllä aina on jotain negatiivista. Minkä takia aina täytyy ruveta niin kuin joka kohdasta kaivelemaan, että saisiko sitä jotain negatiivista irti. Että kun minä nyt elämäni ensimmäistä kertaa teen kotiviiniä, yritän tehdä, eihän sitä tiedä mitä sitä tulee, tuleeko yhtään mitään. Niin oli jo pitänyt laittaa, että miksi ette myöskin ruokia itse, kerta jos olet perse auki. Number uno. Perseeni ei ole koko aikaa auki. Number two. Jos rupeaa järkevästi ajattelemaan asioita, esimerkiksi sattuu olemaan oikein hyvää porsaan leikkeitä tämmöisessä buffet-pöydässä. Porsaan leikkeitä, salaattia, perunaa, kaikkea herkkuja. Ottaa semmoisen paksin täyteen buffet-pöydästä 8 eurolla. Ja mietipäs sitten soikku vai saikku vai mikä slaikku, slerpa 15 siellä nyt onkaan. Jos sinä menet kauppaan ja ostat porsaan lihaa, perunoita, salaattitarvikkeita, todennäköisesti tulee maksamaan enemmän kuin se 8 euroa. Järjen käyttö on sallittua ja jopa suotavaa tässä elämän kiertokulussa. No niin, nyt on paasaukset paasailtu taas tämän vuoden osalta. En todellakaan normaalisti minä tämmöisiin juttuihin ota edes kantaa. Muuta kuin sillä kommenteissa saatan sitten kyllä kirjoitella, mutta en näillä videoillani jaksa tuhlata aikaa moisiin höpötyksiin. Täytyy vastata taas kerran puhelimeen tuossa välillä pahoitteluni pienestä breikistä. Joo, myöpä kuulkaas tässä jatketaan oleskelua täällä. Ei missään. Elää, Roki, nyt. Mikä sinä? Joku tikuun pätkä. Ei saa kaiva, kun on kohta tassuttu aivan. Eiköhän ne oo jo. Se on suihkupäivä tiedossa Rokilla. Ei siinä. Kyllä tykkää nimittäin. Semmoisella oikein haalealla vedellä, kun huljuuttelee. Ja sitten tiedättekö, fööni hiusten kuivaajalla, kun kuivaamaan rupeaa, niin oikein silmät kiinni on, kun hän nauttii niin paljon siitä.
Föönillä kun föönäilee ja kuivattelee, niin kyllä tämä kaveri tykkää. Jep. Nyt toivotaan, että peli menee illalla putkeen eikä penkin alle, niin sanotusti. Näihin galemaisiin kuviin ja tunnelmiin. Moi moi!